Moi, minä on Tiesen Teemu. Ulkona on pieni kevätmyräkkä meneillään, mutta kelistä huolimatta ajattelin asentaa Teslan matriisivalot niin sanotusti Tiesen tallissa. Ne nimittäin ilmaantuu tähän autoon päivityksessä, joka auto lataa itsekseen kotipihassa seisoessaan. Ja kun napautan tuosta, niin auto asentelee sen ihan omaan tahtiinsa. Päivityksen voisi käynnistää myös sovelluksesta, kuten itse asiassa yleensä teen, ja auto sitten asentelee päivityksen yöllä omia aikojaan. No äkkiseltään tuntuu, että näin helppo auto-ohjelmiston päivittäminen on tietenkin pelkästään mahtava homma, mutta pohditaanpa asiaa vähän tarkemmin, että onko se sitä sittenkään. Muistele, että ensimmäinen auto, johon minä olen aikanaan päivittänyt ohjelmistoja, oli Väyrys-Mersu, eli sellainen 90-luvun loppupuolen auto. Se oli tietääkseni ensimmäisiä autoja, joissa oli useampia erillisiä tietokoneita, jotka keskusteli keskenään väylien kautta. No siinä samalla ohjelmistokoodin määrä otti autoissa iso harppauksen, ja siellä missä on koodia on myös bugeja, joten niitäkin alkoi ilmaantua, ja sitä kautta autoja ohjaanlaitteita piti pystyä päivittämään bugien korjaamiseksi. Kesti aika kauan, kun niitä päivityksiä asennettiin pelkästään merkkikorjaamoilla, joilta päivitysten asentaminen vaati melko isoja sijoituksia. Esimerkiksi BMW:llä täytyi merkkikorjaamo hankkia tiloihinsa iso serveri, jolle varattiin ilmastoitu erillinen huone. Ohjelmistopäivitykset ladattiin ensin tehtaalta paikalliselle serverille ja sieltä sitten samassa lähiverkossa voitiin niitä jaella autoihin testereiden tai erillisten ohjelmointikoneiden kautta. Yleensä liitäntä autoon toimi standardin mukaan OPD-pistoke, mutta joissakin malleissa piti ohjelmointia varten testilaite kytkeä myös auton valokuituväylään. Nykypäivänä EU:ssa on lainsäädännöllä asetettuja vaatimuksia sille, että kaikki autojen huoltoja ja korjauksia on voitava tehdä myös virallisen jälleenmyyjäverkoston ulkopuolisissa korjaamoissa. Tämä koskee myös ohjelmistopäivityksiä, joita voivat sitten nykyään asentaa myös riippumattomat korjaamot. No tähän toki vaaditaan vaatimukset täyttävät laitteistot sekä rekisteröityminen valmistajan palveluun, josta saadaan lainmukaisesti velottaa vain kohtuulliset kulut. Eli käytännössä taitaa mennä niin, että jos jokin riippumaton korjaamo on erikoistunut johonkin merkkiin, niin sitten saattavat niitä päivittääkin. Mutta en ole kuullut, että mikään korjaamo niitä tekisi mitenkään rutiininomaisesti kaikkiin merkkeihin. Ohjelmiston päivittämiseen liittyy ainakin aiemmin myös merkittäviä riskejä. Vielä silloin reilu 10 vuotta sitten, kun itse olen viimeksi työskennellyt autokorjaamolla, saattoi autosta halvaantua jokin ohjaanlaite kesken päivityksen. No tähän oli varauduttu laittamalla työmääräykseen vastuuvapauslauseke, että jos autosta särkyy jotain, maksaa asiakas tarpeellisen korjauksen. Useamman kerran on itsekin vaihtanut satunnaisesti särkyneitä ohjaanlaitteita autoihin, kun niistä on vaan päivityksessä mennyt bitti poikittain, eikä muuta ole enää ollut tehtävissä. Toki jos autossa oli takuu, niin meni kaikki tämä valmistajan piikkiin, mutta aika usein tämän ties asiakkaalle vähintään satojen eurojen laskua. Teslalla tämä päivittäminen nähtiin siinä määrin hankalana, että Tesla on jo pidemmän aikaa jaellut ohjelmistopäivitykset autoihin niin sanotusti otana, mikä on lyhenne sanoista over the air, eli langattomasti. Tällöin päivittäminen tapahtuu tosiaan ilman korjaamokäyntiä, ja se onkin iso säästö sekä Teslalle että asiakkaille. Enkä muuten ole kuullut vielä yhtään tapausta, missä Teslasta olisi särkynyt joku ohjaanlaite tällaisessa etäpäivityksessä, mikä on mielestäni oikein hieno suoritus. Lähtökohtaisesti päivityksistä ei myöskään asiakkaan tarvitse maksaa mitään. Toisin kuin jos viet takuajan jälkeen auton korjaamolle, niin ei ne sitä ilmaiseksi ala päivittämään ja joissain tapauksissa siitä asennettavasta ohjelmistostakin voi jotain laskuttaa. Tesla on tottunut tuomaan päivityksissä myös monia merkityksellisiä uusia toimintoja autoon. No meille ensimmäinen oikeasti merkityksellinen esimerkki tästä on nämä matriisiajovalot. Ja kun tätä autoa ostettiin, ei missään kohtaa myynti-ilmoituksessa tai auton tiedoissa mainittu, että autossa olisi matriisiajovalot ostohetkellä tai milloinkaan tulevaisuudessa. No mie toki olin asiaa selvittänyt ja tiesin, että autossa on ajovaloumpiossa ilmeisesti mikropeiliprojektorit, joilla tämä auto pystyy esimerkiksi valosoon aikana kirjoittamaan ajovaloillaan tekstiä eteensä. Sitä kautta tiesin, että periaatteessa tähän autoon voitaisiin tällaiset valot tuoda ohjelmistopäivityksellä, mutta Tesla ei tätä siis käyttänyt mitenkään myyntivalttina, eikä tavalliset ostajat tästä olleet tietoisia. Siitä huolimatta tähän autoon nyt tuli tällainen merkittävää lisäarvoa tuova päivitys,
eikä maksanut mitään. No tässä tapauksessa on aika vaikea nähdä, että tämä voisi olla jotenkin huono asia. No toki ei näiden valojen ohjauskoodi mitään noituutta ole. Audilla on vastaavia ollut tuotannossa jo vuosia sitten, eli olishan nämä valot periaatteessa voinut toteuttaa näin jo alun perinkin, ja se olisi tietty ollut vieläkin parempi vaihtoehto. Mutta toisaalta nythän nämä on pelkästään plussaa, että enpä tuosta nyt ainakaan itse auton ostajana kovin pahoillani osaa olla. Ohjelmiston tarjoaminen ominaisuuksien päivittämisestä on toki huonoja esimerkkejä myös Teslalla, ja kuuluisimpia niistä lienee automaattiset tuulilasin pyyhkiä. Sellaisethan tässä autossa kyllä kerrotaan olevan, mutta niiden toteutus on niin surkea, että valtaosan ajasta ne on täysin käyttökelvottomat. Voi olla, että nekin jossain vaiheessa korjautuu ohjelmistopäivityksellä, mutta tässä tullaan siihen, että tämähän on jossain määrin asiakkaan huijaamista, kun sanotaan, että autossa on ominaisuus, mutta käytännössä se on käyttökelvoton. Jos käyt tällaisella Teslalla koeajolla pilvisellä kuivalla kelillä, et varmasti tule tuota puutetta huomaamaan. No, nyt tuotiin päivityksellä mahdollisuus, että pyyhkimien automatiikkaan saa edes pois päältä, mutta sehän ei ratkaise itse ongelmaa, vaan mahdollistaa sen kiertämisen tekemällä säädön manuaalisesti. Eikä tässäkään ole kysymys mistään poikkeuksellisesta uudesta teknologiasta, sillä muilla valmistajillahan automaattiset pyyhkijät on toimineet oikein mainiosti jo parin vuosikymmenen ajan. Toinen semmoinen ihan mielenkiintoinen tapaus on se, kun Tesla luovutti asiakkaille 150 000 hintaisia Model S-autoja, joissa ei ollut vilkun palautusta ollenkaan. Se on ominaisuus, jota ei välttämättä missään mainita olevan, mutta kun se on ollut kaikissa autoissa jo viimeisen 70 vuotta, niin en usko, että monikaan ostaja ymmärtäisi tätä edes kysyä. Eli aika selkeästi keskeneräisenä mielestäni autoja luovutettiin asiakkaille, vaikka ei tuonkaan toiminnon luulisi mitenkään erityisen vaikea olevan toteuttaa. Eli missä kohtaa menee se raja siinä, että asiakas voi todeta tulleensa huijatuksi, ja olisi oikeutettu jonkinlaiseen korvaukseen, kun luvattu ominaisuus puuttuu tai ei toimi. Teslahan ei ole tässä ollenkaan yksin. Volkswagen kertoi aikanaan ID4:n ostajille, että autoissa on akun lämmitys, jonka kytkentään tulee kosketusnäytölle painike myöhemmin ohjelmistopäivityksessä. No, jossain vaiheessa myöhemmin sitten ovat todenneet, että vanhoihin autoihin sitä ominaisuutta ei koskaan tulekaan, mutta uusiin se saadaan. Jos tämä oli jollekin keskeinen tarve ja vaikutti auton valintaan, niin varmaan jonkinlainen korvaus olisi paikallaan. En tiedä, liekko ostajat sellaisen sitten jo saaneet. Nyt kun useammalle valmistajalle alkaa tulla näitä langattomasti asennettavia päivityksiä, niin tässä piileekin iso riski ostajan kannalta. On hyvin todennäköistä, että valmistajat tulee luovuttamaan autoja asiakkaille aiempaa keskeneräisempinä, luvaten korjata puutteet myöhemmin päivitysten kautta. Mutta jos oot autosta kaupat jo tehnyt, niin mikä on kohtuullinen aika odottaa, että valmistaja lupauksensa täyttää, ja jos ei täytä, mitkä ovat ostajan oikeudet korvauksiin tai kaupan purkuun? Tesla on jo vuosia luvannut autoihinsa täysin automaattisen ajon mahdollistavaa ohjelmistoa. Tässä kuitenkin haisee huijatuksi tuleminen paljon näitä muita esimerkkejä vahvempana, sillä tästä toiminnosta jotkin ostajat on maksaneet tuhansia euroja ylimääräistä rahaa. Jos olet ostanut auton esimerkiksi alkuvuonna 2019, kun Muskin sanojen mukaan ohjelmiston piti olla loppuvuodesta valmis, niin olet odotellut tuon päivityksen tuloa nyt 5 vuotta. Valtaosa ostajista lienee jo vaihtanut toiseen autoonkin, ennen kuin tuota lupausta on ehditty täyttämään. Yhteenvetona voisikin sanoa, että silloin jos ohjelmistopäivityksellä tuodaan autoon jotain parempia toimintoja kuin mitä siinä on alun perin luvattu olevan, niin tämä on asiakkaan etu. Mutta jos luvataan, että autossa on jokin toiminto tulossa, eikä se tulekaan luvatussa aikataulussa tai vaikka ollenkaan, niin sen pitäisi olla jollain tavalla rangaistavaa, ja sitä pitäisi mielestäni viranomaisten nykyistä tarkemmin valvoa. Jos tämä päästetään luisumaan käsistä, voi olla, että kohta ei asiakas voi luottaa enää mihinkään luvattuun autoa ostaessa. Ja toisaalta autoa ostaessa kannattaa lähteä siitä, että arvostelee kunkin auton vain juuri niillä ominaisuuksilla, mitä siinä autossa on sillä hetkellä. Vaikka siihen luvattaisiin mitä parannuksia, ei niiden varaan kannata laskea. Jos jokin tärkeä parannus on luvattu tulevan, kannattaa auto ostaa vasta kun se on oikeasti tullut. Itse asiassa edes olemassa olevien toimintojen säilyvyyteen ei enää voi luottaa.
Monissa uusissa autoissa on paljon toimintoja, jotka pohjautuu valmistajan tuottamaan sovellukseen ja sen kautta tapahtuvaan tiedonsiirtoon, ja näitä kaikkia tuskin tullaan ylläpitämään ikuisesti. Nuo päivitetyt ajovalot vaikuttaisi toimivan oikein hyvin ja parantaa näkyvyyttä pimeässä, vaikka hyvät valothan tässä oli jo ennestäänkin. Me on aina vähän kummeksinut, kun ihmiset asentaa hirmuisia LED-valoja tällaisiin autoihin, missä on jo tehtaalta oikeasti hyvät ajovalot. Monessa tapauksessa niiden vaikutus turvallisuuteen on todellisuudessa negatiivinen. Ensimmäinen huono puoli niissä on, että kun niitä ei osata säätää oikein, niin usein niillä valaistaan puiden latvoja, josta harvoin tulee hirviä tai muitakaan esteitä tiellä. Toinen ongelma on se, että ne asennetaan puskuriin todella lähelle tietä, jolloin pienikin nyppylä tiessä muodostaa tielle isoja vaarallisia alueita. Ja kolmanneksi, nykyisten LED-lisävalojen kantama on usein tarpeettoman suuri. Jossakin tekniikan maailman lisävalotestissä joskus aikanaan, kun kaikki valot ei vielä olleet edes ledejä, voitti testin valaisin, joka valaisi 350 metrin päähän. Missä tilanteessa tarvii nähdä 350 metrin päähän? Jos ajaa 100 kilometriä tunnissa, niin sen 350 metrin ajaminen kestää 12,5 sekuntia. Jos joku tarvii niin pitkän reaktioajan, niin ei kuulu ajaa liikenteen seassa ollenkaan. Mutta tuollaiset valot sitten häikäisee vastaantulijaakin jo sieltä 350 metrin päästä vähintään, jolloin jokaisen vastaantulijan kohdalle joutuu ajamaan lyhkäisillä valoilla ylimääräisen pari sataa metriä vähintään, mikä taas ei tunnu omaan makuun kovinkaan turvalliselta. Uusissa lisävaloissa varmasti on vieläkin pidempiä kantamia, missä ei ole kyllä yhtään mitään järkeä. Nämä matriisiajovalot on kyllä tosi hyvä ratkaisu. Ei häikäise vastaantulijoita ja näkee tosi hyvin koko ajan, eikä silmän tarvi koko ajan tottua muuttuvaan valon määrään. Aivan mahtava lisäys jo ennestäänkin erittäin hyvään autoon, joka esimerkiksi Audin lisävarustelistassa maksaa 1450 euroa. Valtaosa autoista tällaisten ajovalojen jälkiasennus tapahtuisi sillä perinteisemmällä OTA-päivityksellä, eli ostamalla toinen auto, joten kiitos Tesla. Ja kiitos kun katsoit videon. Jos tykkäsit, niin laita peukkua ja alle voi kommentoida, mitä ajatuksia aihe herätti. Nähdään taas jollain toisella videolla.